vain! Kaupan kassa on muutenkin paha paikka. Kaupan kassa on paikka, jossa me kaikki suoritetaan kaikki asiat ihan samalla lailla. Se on paikka, johon mennään, laitetaan ostokset, maksetaan ostokset, otetaan ostokset ja me lähdetään pois, mutta älä jumalauta mokaa. Koska se ei ole normaalia. Seuraavan kerran kun menette kauppaan, niin seuratkaa itseänne ja seuratkaa muita ihmisiä. Se on järkyttävää. Kaikki menee sille ja pois. Jos tapahtuu jotain ylimääräistä, niin voi jumalauta. Jos ihminen ottaa setelistä kiinni, vetää setelin pois taskusta ja kolikoita tipahtaa, niin kuka ei tee silleen, wow! Mulla tippu rahaa! Nyt kaikki seis, hei! Vaan joka ikinen meistä laskee ekana, miten paljon meni. Ja yleensä lopputulos on, mä pärjään ilman noitakin. Sitten ollaan kaupan kassan toisella puolella. Ollaan menty City Markettiin nälkäisenä, mitä ei saisi koskaan tehdä, kun ostetaan kaikkea helvetin turhaa. Sieltä vaan tulee se tavaraa silleen, alright. Mä tykkäänkin oliiveista, hieno homma. Niin 300 artikkelia tulee. Sitten siinä on semmoinen olo kuitenkin, että jotain jäi. Pussi. Minä ja Teemu tehdään puolessa sekunnissa johtopäätös. Suomalaisen miehen johtopäätös. Kyllä nää menee tässä. 4 viilin jälkeen tajutaan, että ei nää kyllä helvetti mene millään tässä. Jolloin kassaneiti on meidän puolella. Yrittää pelastaa meidän tilannetta, meidän häpeällistä, noloa tilannetta, ottaa ilmaisen pussin täältä ja ojentaa. Haluatko pussin? En mä kiitos. Koska niin kauan kun me ei myönnetä Teemunkaan, niin me ei olla koskaan mokattu. Niinhän tää maailma toimii, älä myönnä! Jos ihminen kaatuu pyörällä 2,5 volttia naamerilla kivikkoon, sinne raahautuu 13 metriä kivikkoa pitkin, verta tulee joka paikasta, mistä voi tulla verta silleen. Joku tulee paikalle, sattuko? Ei! Älä myönnä! Sitten tekee mieli selittää. Kun makaa verissä, ei kun mulla on vaan tapana ajaa pyörällä tällä tavalla. Taas se kassaneiti kysyy, että minkä takia sä et halua muovipussia? Ai minkä takia? Hiilijalanjälki kasvaa. Saatana hullu.